varmasti ollut ihan ensimmäisenä mielessä, kun sä sinne Barcelonaan läksit. No juu, ei tosiaankaan ollut. Sieltä lähdettiin semifinaalipaikkaan ja puhut Suomen ennätystä hakemaan. Mutta tällä ei tultiin takaisin. No miltä susta tuntuu nähdä tää joukko täällä? Kato nyt monta sataa ihmistä ja kaikki sulle hurraamassa. Erittäin hienolta. Kiitos, että on ihmisiä tullut paikalle. Aivan mahtavaa. Onko sä laskenut sun puhelimestas tekstiviestit ja niin poispäin? Paljonko onnitteluja on tullut? Kyllä niitä on satoja tullut. Facebook on sillä, että se ei aukea enää oma seinä. Ihan riittävästi. Kiitoksia todellakin todella paljon kaikille, ketä on onnitellut. Toivottavasti sä saat jotain IT-tukea siihen, että saat vielä nämä hommat pelittämään. Hei, tyttöystäväs kanssa ja manageris kanssa piipahditte sunnuntaina myös Porisperen lavalla ja siellä sun tyttöystävä totesi, että te olette kaikki todella onnellisia, mutta tosi väsyneitä. Oletteko te nyt saanut nukuttua? No joo, kyllä tässä on saanut nukuttua. Puhelin on pistetty äänettömällä vaan ja pistetty syvimpään paikkaan, mitä kotoa vaan löytyy. Ei tarvitse yöllä vastata ainakaan puhelimeen. Mutta kyllä tässä pikkuhiljaa alkaa olla levätty, mutta kyllä vieläkin aika paljon väsyttää. Hei, tämmönen helle, aurinko paistaa, mutta uimari on kuivalla maalla. Onko sä lainkaan pulahtanut altaassa kisojen jälkeen? En ole sen kun päätyy pisti käteen ja nousi altaasta perjantaina. En ole metriäkään uinut sen jälkeen, niin vähän uimaan tässä kesälomaa vietetään. Eikö nyt yhtään himottais päästä edes luonnonvesiin? No kyllä tietysti luonnonvesi on mukava pulahtaa, että mökille mennään ja tällä, mutta en uima-altaaseen mene vähän aikaa. Tätä sun uintia ja mitalia, sitä on nyt puitu erittäin paljon ja ihan maailmoja myöten pohdittu sitä, että miten ihmeessä voi olla yhden kisan aikana edes mahdollista miltei 3 sekuntia sitä omaa Suomen ennätysaikaa parantaa. Mutta vastaa nyt vielä kerran, että miten ihmeessä sä sen tempun teit? No se on se työ, mitä on tässä tehty vuoden aikana valmentajan kanssa ja se työ onnistui erittäin täydellisesti ja se, että se loppuherkistely, mitä ennen kilpailuja tehtiin, niin se on aikamoista taidetta ja se osui täydellisesti nappiin. Että se on osunut nyt monta vuotta jo peräkkäin ja nyt se toteutetaan samanlaista ensi vuonna. Että se on aika laskelmallista ja semmoista millaista se on, että kyllä se erittäin nappiin meni kaikki. Mulla oli itsellä mielessä siinä tilanteessa, kun katsoi sitä uintisuoritusta ja hurras siellä kotisohvalla, että tajusitko sä sen matkan aikana, sen kisamatkan aikana finaalissa, että hei, nyt mennään kovaa, nyt tulee mitali? No sitä mitalia en sanonut kenellekään, että ennen lajia mietin vähän, että olisiko se mahdollista, että nyt lähdetään 6. siihen. Mutta mä pidin sen ihan oman tietona niin pelkästään, että en kertonut edes tyttöystävällä sitä, että siihen mitaliin voi olla mahdollisuus. Ja pidin sen salas, enkä ajatellut sitä sillä niin mitenkään hirveästi, mutta se, että siinä 100 metrin käännöksen jälkeen mä näin, että Daniel Kyrttö, joka voitti kultaa, niin että on ihan rinnalla. Ja mä tiesin, että jos mä nyt pidän pää kylmän ja jatkan tätä omaa uintia, niin se on kaikki on mahdollista, että taivas vaan rajana. Mutta siis se mitali oli sun mielessäsi? Joo, kyllä se sillä vähän kävi mielessä sen jälkeen, kun siinä finaaliin päästiin. Mutta mitä ei voinut puhua, että se vedi ihan omaa uintia ja keskittyy pelkästään siihen uinnin tekemiseen, että se tulos tulee mikä tulee. Mutta nyt tuidaan vaan täysin ja se tehtiin. Se taisi olla jossakin iltapäivälehtien sivulla, kun muistelit lapsuutta, ja sanoit, että kesälomilla venereissulla sut heitettiin aina 200 metriä ennen määränpäätä rantaan ja siitä sä sitten räpiköit perille. Eli niin kuin pikkupojasta on tuo homma ollut hoidossa. Joo, se on ollut kyllä hoidossa, että silloin keskitytty jo siihen 200 metrin matkaan. Niinpä niin. Ja jos on ymmärtänyt oikein, niin koko perhe on ollut aktiivinen uintiharrastaja ja tämä elementti on niin kuin teidän sakille hyvin tuttu juttu. Joo, kyllä tämä on erittäin tuttu juttu, että koko perhe on veden äärellä elänyt, että on erilaisia vesielementtejä ollut harrastuksille. On räpyläuintia, joukupalloa ja sukellusta, että ihan joka lähtöön. Matti Mattsson, nyt sun nimi on kaikkien huulilla ja sä oot vahvasti julkisuudessa esillä. Lööpit kirjoittavat ja sun kuvas voi nähdä siellä sun täällä. Mitä sä sanot tästä julkisuuspuolesta? Nyt kun on tullut tää ihan uutena elementtinä mukaan, niin kauhistuttaako se, innostuttaako se, mitä se tekee? No ei siitä oikein tiedä, mitä mieltä olisi, että kun niitä tulee vaan niin paljon niitä pyyntöjä joka puolella, mutta kyllä tää 2 viikkoa tästä täytyy mennä eteenpäin ja käydä
käydä sitten kaikissa TV-haastatteluissa. Onhan se ihan kivaakin toisaalta. Sillain haluttua tavaraa, mutta kyllä sitten sen jälkeen täytyy päästä rauhoittumaan siihen. Sitä uintia taas tarvii alkaa tekemään. Sitten täytyy saada nollattua kaikki mediahommat ja sellainen, että pystyy keskittymään siihen tekemiseen taas. Niin vahvasti kun Porin Matista puhutaan, nyt miestä ollaan viemässä maailmalle ja meitä porilaisia tietysti kauhistuttaa, että lähteekö se mies nyt jonnekin isoimmille vesille, mutta riittääkö sulle täällä kuitenkin puitteet vielä? Joo, mulla todellakin riittää täällä puitteet. Et iso kiitos Porin kaupungille, tuli uusi uimahalli ja saatiin siinä 50 metriä alas, koska aika monta kertaa olen lukenut, että minkä takia semmoinen rakennettiin, mutta tämä ei olisi ollut todellakaan mahdollista tai se uusi uimahalli ei olisi ollut todellakaan mahdollista saavuttaa tätä, että se oli kyllä erittäin suuri asia, että ollaan saatu harjoitella 50 metriä altaalla ja se, että on saanut erittäin rauhassa reenata ja siellä on ollut erittäin hyvät puitteet. Että jos sitä ei olisi tullut, niin sitten olisi todennäköisesti täytynyt lähteä jonnekin muihin kaupunkeihin, mutta täällä Porissa on kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Loistavaa.